Terve vaan ja tervetuloa seuraamaan mun uutta suunnistusvideoselostuksella. Tääkin video on ihan kevyt PK-reeni ja ihan ensinnäkin pahoittelut tästä tärinästä. GoProssa oli mennyt se vakautustoiminto jostain syystä pois päältä. Jos ei pää kestä tätä tärinää, niin kannattaa mennä kuntoilijan kanavalta katsoa suunnistusvideoita, ne on vähän parempi laatuisia. Eli tuohon ykköselle niin oli aika selkeät 2 reitinvalintavaihtoehtoa, niin ei sitä tarvinnut kuin vähän vilkasta ja katsoa, että mikä näyttää omaa silmää lyhyemmältä, niin se yleensä on. Ja tälläkin kertaa, tai oikeastaan tällä kertaa, meni oikein. Ja kai tossa varmaan jotain nousuakin säästä. No eipä siinä mitään nousua säästä, mutta ainakin se oli vähän lyhyempi reitti. Ja nyt tässä ylämäessä on hyvin aikaa lukea seuraavaa väliä ja siinäkin oli aika selkeä reitinvalinta, niin sitten katselin vielä vähän yleiskuvaa radasta, että näkyykö siellä mitään ihmeellistä ja huomasin, että ei ainakaan ennen kartankääntöä ole mitään ansoja, että voi hyvillä mielin jatkaa tekemistä ja katsoa välikerrallaan. Tuosta kakkosrastista oli tullut ennen reeniä info, että siinä toi muuri, minkä yli voisi mennä tuolta oikealta takakautta rastille, niin se on jotenkin vähän korkeampi kuin ehkä mitä se on ennen ollut ja semmonen ihan alue toi, että sinne ei rastia vielä kehdannut viedä lippua. Mutta joka tapauksessa olisi ottanut tuon reitinvalinnan, minkä mä nyt otin, eli rastille tuolta vasemmalta, koska no se on suunnilleen saman mittainen varmaan ja noi muurit on aina pieni riski, että millaisia ne oikeasti on. Tässä alamäen aikana suunnittelin reitinvalinnan tolle kolmosvälille. Ja nyt rasti otti tarkkana, kun tiesi, että ei ole lippua, niin piti ihan miettiä, että missä pitää käydä leimaamassa. Tuossa talon kulmalla kävin pyörähtää ja taisi mennä ihan oikein. Tonne kolmoselle oli oikeastaan 2 vaihtoehtoa, että kiertää mäen joko vasemmalta tai oikealta. Ja mun silmää toi vasemman puolen reitti näytti varmemmalta, koska se on vähän leveämpää baanaa tuolla vasemmalla kuin oikealla. Mut sitten tää olikin aika hidas reitti, koska toi ei ihan videolta näy, mutta oli tosi vaarallista mukulakiveä. Oli märkää ja iso. Ennäs koko ajan kaatua. Ja toi käännöskin oli aika haastava bongata, mutta onneksi huomasin viime hetkellä. Siinä oli aika vaikea lukea seuraavaa väliä, mutta onneksi oli ehtinyt jo siinä rastivälin alussa katsomaan reitinvalinnan, niin se oli sitten valmiina ja pystyi keskittymään toteuttamiseen heti nelosvälin alussa. Tääkin oli aika selkeä reitinvalinta. Ei ollut, tai oli muutamia vaihtoehtoja, mutta oli varmaan aika tasaisia. Tuolle seuraavalle välille mietin, että olisi 2 vaihtoehtoa, joko oikealta tai vasemmalta. Vasemmalta olisi aika lyhyt myös, olisiko ollut jopa vähän lyhyempikin, mutta tuolla rastin lähellä on tuommoinen avokalliopätkä. Niistä ei aina tiedä, että mitä ne oikeasti on. Välillä ne on tosi hyviä, ihan kuin asfalttia juoksi, ja välillä ne on tosi hitaita. Niin otin sitten varman päälle tuolta oikealta. Sitten tuossa mä ajattelin, että kun tulee tonne aukiolle, niin sitten vaan patsaan vasemmalla puolella olevaan rakoseen, niin meni aika sujuvasti siitä. Ja tässä kohtaa ehti katsomaan 6. valinnan. Siinäkin olisi vaihtoehtoja jonkin verran, mutta hyviä vaihtoehtoja taisi olla vain 1. Tuossa oli rastilta lähtö helppo, kun oli valinta valmiina ja pystyi
palaamaan vaan samaa paikkaa, mistä oli tullutkin. Tällä välillä ei ollut sitten hirveästi haasteita, kun toi oli aika selkeä toi aukko, mihin piti kääntyä. Tässä vähän tuli semmonen fiilis, että onkohan rasti ihan oikeassa paikassa, mutta en sitä sen enempää miettinyt, jatkoi vaan matkaa. Tossakin olisi ollut vaihtoehto kääntyä vaikka rastilta takaisin ja mennä sieltä, mutta olisi se kai vähän ollut pidempi. Jotin sitten taas ainoa oikein valinnan. Ja tässä nyt esimerkki sellaista avokalliosta, mikä on tosi nopeeta eikä hidasta ollenkaan. Melkein nopeampaa kuin toi Mukula kävi mitä muualla. Tässä kohtaa tuolla kasirastilla oli kartan kääntö. Niin tossa just seiskarastilla katsoin, että joo, että selkeä väli kasille. Oli jo kattonut vähän etukäteen, että otan siltaa, mistä sinne pitää mennä, niin käänsin sit siinä seiskarastilla kartan ja aloin suunnittelemaan toisen puolen reitin valintoja. Tuohon ysille oli onneksi aika selkeä, niin riitti toi yhden välin aikana käytettävissä oleva aika hyvin. Tässä oli monta tosi tämmöistä selkeää väliä putkea. Et olisi pystynyt varmaan kisatilanteessa pitämään aika hyvää vauhtia. Nyt ei oikeastaan ollut muuta tekemistä kuin vähän vilkuilla tulevia välejä ja keskittyä rastien löytämiseen. Ja tässä mä ajattelin, että tässä on varmaan rasti siirretty toiseen paikkaan, kun ei ole varmaan oikeaan paikkaan saatu kiinnitettyä. Sitten mä katsoin kuitenkin taaksepäin oikealla paikalla, että oli sielläkin rasti. Sitten mä tajusin, että oli muuten kutonen väärässä paikassa. Ja rastien veijo myönsi virheensä ja hänen puolustukseksi on sanottava, että se oli tälle eri ainut kerta, kun ne ei ole käynyt. Tonne 11kin oli ehkä pikkasen tylsä väli, kun tossa kuitenkin menee ihan suora reitti. Niin ei oikeastaan ole mitään järkeä lähteä minnekään muualle. Toista voinut tuolta vasemmalta käydä kokeilemaan, mutta ihan varmasti olisi hävinnyt. Mut sitten tolle seuraavalle välille joutui vähän miettimään. Mä mietin jonkin aikaa, että pitäisikö mennä tuolta oikealta. Se näytti mun silmä ehkä pikkasen pidemmältä. Siksi en sinne lähtenyt. Vaikka se onkin vähän tommonen suoraviivaisempi ja selkeämpi. Lähdin sitten tonne vasemmalle. Ja reenin jälkeen selvisi, että se oikea reitti olisi ollut suunnilleen saman mittainen vai jopa vähän lyhyempi. Tämä oli aika tiukka toteutusväli kyllä, mutta onneksi seuraavakin väli oli suht selkeä, niin ei tullut sen kanssa kiirettä. Lähdettiin kertaa ottaa samaa mäkeä kuin kolmosvälillä, mutta nyt se oli ehkä vähän selkeämpi kuin kolmosvälillä, että on vaan yksi hyvä vaihtoehto. Olisi se voinut mennä tuolta keskeltä noita portaitakin, mutta se on aina vähän riski, kun ei oikein hahmota, että kuinka paljon siinä tulee ylimääräistä nousua ja kuinka hitaat ne portaat on. Ja sitten täällä kun kiertää vasemmalta, niin pystyy suunnittelemaan hyvin seuraavaa pitkää väliä, jossa oli ehkä pientä jekkua jopa tarjolla. Tässä kohtaa katsoin vielä viimeiset varmistukset, että on hyvä suunnitelma seuraavalle välille. Niin ei muuta kuin rastilipun kaivaminen ja takaisinpäin. Tääkin väli näyttää siltä, että olisi vaihtoehtoja. Sitten lopulta tuossa oikeastaan vain yksi selkeästi lyhyempi reitti.
Tässä oli hyviä aikaa katsella paria seuraavaa väliä. Seuraava väli nyt oli aika selkeä, niin sitten ajattelin, että ei nyt katso liian pitkälle, vaan keskityn tähän rastiin ja tuolla seuraavalla välillä pystyn lukemaan sitten sitä seuraavaa. Tosta olisi voinut vähän aggressiivisemmin mennä kyllä kuivatusnarujen alta, mutta kiertelin vähän sitä ja siinä hävisin pikkasen ehkä. Joo, tää 15 väli oli ehkä vähän tämmönen siirtymäväli, että ei hirveästi tää reitinvalintaa tarjottu. Mut sit toi 16 väli oli ihan hyvä kyllä, että siinä selkeästi kaksi vaihtoehtoa ja piti vähän miettiä, että kumpi on lyhyempi. Sitten lopulta kuitenkin päädyin lähtemään oikealta. Ja se oli hyvä valinta, se oli lyhyempi ja siinä pääsi jatkaa rastilta suoraan. Tuossa oli ihan hyvää vauhtia, kun oli loivaa alamäkeä. Sitten tuohon 17 olisi periaatteessa 3 vaihtoehtoa. Ja en oikeastaan osannut sanoa siinä, että mikä niistä on lyhin. Niin ajattelin, että jatketaan nyt vaikka rastilta suoraan, niin ei ainakaan turhien käännösten takia häviä. Ja lopulta se oli sitten lyhin valintakin, mutta ei siinä isoja eroja ollut. Tässä oli kyllä ehkä pikkasen kiire, tai meinas tulla vähän kiire kartanluvun kanssa, että kovemmassa vauhdissa olisi voinut vähän seuraava väli tulla syliin, kun siinä oli kuitenkin vähän vaihtoehtoa, vaikka ne aika tasaisia varmaan olikin. Et lopulta olisi ollut ihan sama, mistä olisi päättänyt mennä, mutta halusin kuitenkin löytää se. Tämmöisessä kevyessä reenissä haluaa niinku löytää joka kerta se parhaan valinnan, eikä vaan ajatella, että mennään nyt jostakin. Tuossa olisi ollut aika selkeä kiertää tuolta vähän isompia teitä pitkin enemmän vasemmalta, mutta se olisi ollut sitten pikkasen pidempi. Sitten tässä rastia lähestyessä oli vähän tämmönen tukkonen kuja, niin jäi sitten seuraava väli lukeminen pikkasen vajaaksi. Oli mulla reitivalinta valmiina, mutta tää väli alku, sitä mä en ehtinyt oikein katsoa tarkasti, niin sit mua vähän hämmensi tää paikka, että kun ei ollut minkäänlaista mielikuvaa valmiina, että mitä täällä odottaa, niin tossa tuli seisoskeltua tai hidasteltua vähän turhaa. Joku 5 sekuntia varmaan ylimääräistä. Se oli vähän hämmentävä paikka. Joo, kolmosvälillä mä en tykännyt tästä reitistä ihan hirveästi, mutta mä ajattelin, että ylämäkeä se ei ole niin vaarallista, niin tähän suuntaan voi ottaa ihan hyvillä mielittään valinnan. Noin muut reitit olisi ollut sitten varmaan pikkasen pitempiä. Tai ainakin mutkaisempia. Sitten 19 maali oli tosi pitkä väli, mutta tässä oli hyviä aikaa katsoa, ettei mene mihinkään ansoihin. Niin siinä oli oikeastaan 2 päävaihtoehtoa, että menee tuolta oikealta noita peltoja pitkin tai sitten vasemmalta isoa tietä. Mä ajattelin, että mun ominaisuuksilla se iso tie on ehkä varmempi valinta. Eikä ole ihan hirveästi pidempi. Lähin sit sinne. Veikkaan, että oli ihan hyvä päätös. Tai ainakin varsinkin jos olisi ollut niin kisatilanne, niin kyllä sitä kevyessä vauhdissa voi pellollakin pitää ihan hyvää vauhtia. Joo, se oli oikeastaan reeni siinä.
Ei tossa ollut enää muuta kuin maaliin juoksu. Kiitos kun katsoitte videon. Mä nyt laitoin GoProssa asetukset taas kohille, että ehkä ensi videosta saa jotain selvääkin.